Ei oikein kuulu. Kuuluu. Kyllä kuuluu. Eilen oli testit. Moottori kävi lämpimänä. Joo, pikku juttuja. Meillä on pikku takaraivossa pikkusen tuommoinen, että onkohan sille käynyt jotain. Vaikutti silti, että ei käynyt mitään. Mutta yleensä kuitenkin käy jotain. Joo. Niin siinä ollaan vähän niin kuin täpärällä, mutta lähdetään nyt testaamaan. Joo, en mä usko, että se tämän päivän kannalta on mikään ongelma. Se on enemmänkin siellä eliniän loppupäästä. Joo, kyllä loppupäässä. Mutta Antilakin kyllä, se oli niin vähän härskillä säädöillä eilen. Joo, se alku oli vähän liikaa pehmiä ja ei pysynyt päälle ja sitten se laitettiin rajummaksi ja se meni pikkusen yli. Joo. Mutta nyt on sillä lailla hyvä, että me tiedetään, että se toimii, se meidän heikompi pää tai lievempi pää, se toimii siellä. Sitten me tiedetään se rajumpi pää. Se on sitten heti Nakamura style tyylinen se. Ja nyt laitetaan se sitten jotain siitä välillä. Joo. Jaa, mitä nyt? Jäin oven väliin. Joo. Mainoskatko. Yes. Car Vertical. Joo. Saat auton rekkarilla tai runkonumerolla historiaraportin. Meillä on esimerkki ajoneuvo täällä. Ja se on ollut onnettomuudessa suurella todennäköisesti. Lukee, että vahinko vaatii huomiota. Okei. Täällä on kuvian paljon. Joo. Siellä on päkit lauennut. Niin sanonko mä edes mikä tää on? Tää on Bemari vitossarilla. Okei. Ja vähän ajettu, vahingoittunut pari kertaa. Tuossa on kuvaakki, kaiken 550 DX Drive. On jonkun verran. Tiedätkö paljonko tuossa on voimaa? Ei. Arvaa. Varmaan 500 heppaa. No elää nyt hulluja puhuu. 375 Kilowattia. HV. 280 kilowattia. No on siinä jo. Joo. Mutta joo, Car Verticalla selviää nämä. Käytä koodia Black Smoke. Kyllä. Löytyy linkki tuolta suoraan alhaalta. Käytä sitä ja niin mahdollistat sen, että me lähdetään varmaan viikon päästä Espanjaan. Noniin. Tai kun tämä video on tullut ulos, niin me ollaan oltu jo siellä. Noniin. Tai en tiedä. Hyvä. Heippa. Heippa. Eikä siinä lähdetään päästämään. Joo, mä otan bussin tuohon, pitää vähän lisätä vettä ja, Joo. ja renkaita pitää lisätä. Onko rengaskonetta? Tai ottaa nuo tyhjätkin rattahat mukaan. Onhan se tuossa joo. Niin, mutta meillä on enemmän renkaita. Niin, jaa. Joo, en tiedä. Kyllä siellä voi olla. Paikallinen löytyy tarvitse. Joo. Pöytälaaksolla on niin korkea ja pitkä bussi, että siellä täytyy olla. Siellä kyllä täytyy. En ole ajatellutkaan tuolla. Kyllä. Sillä mahtuu ruumaa auto allekin rengaskone. Niin. Varmasti. Ja päälle. Niin, joo. No niin, Juha hoitaa. Joo. Sovitaan niin. Tää pitää kiinnittää. Tää hakee tiikihitsiä ja vetää siihen pikku täppä. Vai iso tappi? Niin. Meinaatko tehdä taas 8 tunnin live? Vähintään. Kyllä. Silmi pyörii. Joo. Hurmuttaa? Joo, se pitää semmoista mongerru. Mongerus. Ei kuulosta nyt hyvältä. Vähän taas siipeensäkin, se kävi kuivana hetki aikaa. Joo. Meillähän on varapumppu mukana. Joo. Eikö se rauhoitu? Varmaan oli vielä ilmaa vaan. Niin. Kyllähän se ilmaantuu kun kääntää. Käy. Heti kun käyttöauto. Joo, se on toki. No siinä näköinen peli.
Mä tästä. Kuulostaisi siltä, että on jotenkin huonosti asia. Aika näyttää. Se ei muuten otetaan muutama karttikin kierros tuossa, niin kyllä se sitä iloitkin muuttuu. Silläkö se muuttuu? Joo. Tää sopii vaan joku palkinto voittajalle. Ei tarvi kävellä kotiin. Ha! Okei. Selvä! Tehtiinkö se muuttuu pykälä iso? Eikö me otettu vähän isompi? Oliko se massun kohdalta pari senttiä? Mahan kohdalle pistettiin pari senttiä lisää. Ihan varmuuden vuoksi. Ei sillä, että olisi muuttunut, mutta... No nyt on vaatetta. Voi olla, että tuolla hytissä tulee lämmin. Joo. Niin, että miksi sä pyöräät, kun ei taivu kädet enää. Villapaita olla. Ja Turolfi teki SM-profiilin meille sinne. Joo. Mistä sinne näkee? Pitääkö tuonne mennä? Mistä se on? Eikö se pitää mennä Mä tuonne? en oo kokeillut vielä tuota penkkiä kypäräpäässä. Niin. Sinne ei välttämättä mahdu. Ei, kyllä se mahtuu. On se niin leveä. Missähän se on? Kato vaan eessä joo. Aja, romuttaa sitä. Se laittaa syö ryhmää, että muut pitää se leijonttaa. En oo. Onko se tuolla kun vetiin? Ei se siellä, joo. Muutama paukahus, ne isompi. Mut se sekoittuu kaikkeen siihen meluuseen. Mutta ei se kuulosta pölyimuurilta. Ei, kyllä se jotenkin soi. Ei siinä iso ääni oo, Ei mutta, oo, mutta ei. hyvä ääni siinä on. semmonen massa. Joo, niin on. Joo. Oliko, miltä tuntui tämä, kun siellä on nyt pehmeät jouset takana? Ei mä tiedä. Ihan joo. Ei sillä niiannut tai mitään. Ei. Ihan hyvä. Ainakaan tuntunut. Raju on. Onko raju? Toimiko se? Oliko sulla laki päällä? Oli, mutta en mä tiedä toimiko se, mutta ei mulla mitään moitetta. Ei se puutunut pienemmälläkään kierroksella. Niin sehän on nelitahti. Se on nelitahti, joo. Joo. On raju. Ja saa lyödä vaan pesään. Heti oli vitonen tuolla. Oliko? Tiedätkö mulle pyörii plengassa vitoon? En, 260. joo. Oli tässä avullakin siihen malliin. Siellä on kato pisin mahdollinen perä sitä sen penkin takia. Se varmaan nelonen istuu aika hyvin siellä. Vitosella taas avua. Joo, siellä on se. Mä katsoin, että se varmaan toimii kuitenkin 3-4 vaihteella ihan hyvin. Voi käyttää sitä vitosta. Kuuluuko tuffi? Tosi huonosti. Joo. Mutta ei saa selvää, ei. Tosi huonosti. Joo.
Voitko sä kertoa, että mitä tässä on niinku tilanne nyt? Tämä on sellainen tilanne, että remmi ei taaskaan pysynyt päällä. Se antilaki tekee semmoista, että se kiihtyy ja hidastuu niin nopeasti tuo. Niin se kiristäjän nopeus ei todennäköisesti riitä. Eli kun moottori on veolla, niin silloin kiristäjä ottaa löysiä pois. Sitten kun se hidastuu, niin se antaa toiseen suuntaan periksi. Sitten kun se tekee sitä nopeasti, niin kiristäjä ei kerkeä mukaan ja se remmi on vähän niin kuin löysällä. Niin sitten pienetkin heitot tuossa linjassa tekee sen, että se ui heti se remmi pois. Laturilla on ollut pieni heitto ja sitten toisessa paikassa, mitä ei nimeltä mainita. Joo. Mutta nyt on Sponsorettu supporteissa, niin tuli semmoista mittavehkeä, ettei jäänyt epäselväksi, onko laturi kierrossa vai ei. Ei. Kiitos supporteille siitä. Kiitos paljon, tää on hieno homma. Sain Paavo töihin vaan, kun se palaa sairaslomalta. Se on niinku kaiken A ja O. Joo. Vähän toleranssia siihen toimintaan. Painaa suuttimia. Kyllä. Joo, tässä se iso vika oli tässä laturin pyörässä. Oliko? Joo, siis se viipotti sillä lailla. Oliko vieläkin pieni? Mutta ei juuri silmin nähden. Juurikaan parantunut. Ei, hyvä se on. Hyvä se on. Nyt vielä odotetaan remmit Tampereelta, niin sitten... Eikö se ollut oikea se tämä? Joo, se on oikein, kyllä. Joo. Eiku, mikä se on? Ensiksi, joo. Niin joo. Onko se 12? Moniurahinta tulee laturille ja ohjaustehosta. Joo. Oliko tää oikein? Sitten vielä se öljypumpuhihna tulee uusi. 12.30 on se vissiin. Niin, öljypumpun tuo hammasihna. Niin, se tulee vielä, sitä odotellaan. Kasataan nyt kaikki mitä voidaan. Joo. Niin. Mahtavaa homma, ei muuta kuin ekaa kouraan ja paikalle. Suorilta. Onko oikeesti näin tiukka? Onko se eri hammas nyt siinä? Eikö se Eikö se oli leviämässä yksi? Onko se ihan muut remmit missä? Tosa. Luotaan tuo 40. Se vuotaa tuo pikkuturbon. Niin, se on vuotanut, se on pieni. Siinä on niin paljon pakopainetta, että osa joutaa pihalle. Ei haittaa vaikka. Ei ahtopainetta siellä, mutta pakopainetta ei niinkään. Niin. Tuo on niin suora kuin voi vaan olla. Ei se tuo ura eikä voi olla hyvin tuossa takana. Palaa jotain. Oho. Nyt tuli kyllä jo konehuone ja 4. Jostakin tuli vielä.
ATF valuu. Mitä siellä tapahtuu? Pohjasta asti öljyä, niin vuotaa. Kaat tuosta alta. Juuri se on toinenkin tuo vaihella. No millainen se oli Peltolan Ajoneuvo. Kilpa-ajoneuvo. 24 vuoden ensimmäinen setti? No ei sitten nyt paljon kotia jää kerrottavaa, sen verran vähän tuli ajettua, kun tietenkin siellä oli jotain pikku lapsuksia, niin Joo, vähän remmilinjaa korjataan taas. Joo, ihan kiva oloinen. Siinä nyt suurimmat päivitykset tietenkin antilagi ja segmentti oli vaihelaatikko. Vähän totuttelua tietenkin segmentti oli varsinkin vaatii. Mutta ikänsä ajanut kuitenkin H-kaaviolla, niin mutta kyllä se sieltä joo. Ihan hyvä oloinen aski. Totuttelua vähän vaatii. Ja Pitääkö se laittaa semmoselle keinulle, että sä saat sen kumminkin sivulle? se voisi olla kätevä. Voi laittaa jonkun jousikorma, että aina pitää veättää. Että ihan kivalta tuntuu. Joo, ja Ilmeisesti, tai sanoitkin jo, että se moottori on koko lailla. se on todella hyvä. Se on todella hyvä. Siinä on... Joo, en tiedä, että oliko sitten vähän pitoa sillä lailla, että kun oli tosi kylmä ilma ja muuta, mutta se kyllä ei ollut ei mitään vaaroja, että tippuu alueelta. Kerran tippui, mutta tulin aivan, niin kuin Tuffi sanoi, että se on kuulemma Suomen hitain mutka, niin mä tulin 4 sinne. Ja 36 jotain välitys, niin logista katsottiin, niin kierrokset oli justiin vähän päälle 2000. niin. Se kyllä saakin nuukahtaa siinä jo. Joo. Eikä se oikeastaan vielä edes nuukahtanut, että siitä kun sitten vaan pukkas pienemmän, niin mentiin kyllä. Että. Mutta joo, ei se niin, tosi mukava oloinen on kyllä. Kiesi. Joo. Mennään kotiin Ja varmaan vähän paneeleita irti ja Leppälän Matias ja varmaan Mikkus siinä ruiskasee naapurissa. Huomenna värit noihin lokaso- ja puskurikonepeltiin etuovet. Ja oliko niin, että maanantaina printtiviste vetää teipit niskaan ja tiistaina näillä näkymin. tiistaina okei joo. Keskiviikkona sitten haetaan se pois. Joo, ja maanantaina varmaan vähän ruuvaillaan. Uusi tehostin pumppu pitää laittaa ja sehän pääsi narahtaa vähän kuivana, niin se otti varmaan siitä vähän selkään. Jep. Mutta joo, moottori tuntuu kyllä todella miellyttävältä. On herkkä. Että siinä on Miro onnistunut ja Lasse suunnittelu ja tuossa Pakosari ja turbosysteemissä ja tietenkin turbotekniikka turbojen mitoituksessa luonnollisesti. Että siinä on kyllä paljon ammattitaitoa yhdistettynä, niin tulee aika hieno kilpamoottori, jopa dieselmoottorista. Joo. Roppe ja Antilaki vielä. Roppe Antilakit. Roppe on vaan katkolla nyt, että saako se potku, se. Mutta ei niitä kannata tähän niin julkisuuteen tuua, mutta. Joo. Onko se Roppe sisällä kuitenkin, bussissa? Mä kyllä toisesta luukusta ulos, kun sä työsit. Mä työnsin sitten kun Honkajalta lähettiin, niin mä työnsin tuonne kylmään ruumaan. Mä näitä häpiät tuolla ja Joo. niin. Niin toiselta puolelta tullut ulos. Toinen luukku jäänyt roolle. Justiin, sieltä se pääsi sitten livistään. Kun se kysyi, että saako kännykän mukaan, nöyränä mukaisesti vähän leukalahalla kysyi, että saako kännykäs sinne ruumaan. Mä et saa, että radiopuhelin pitää ottaa, vartin välein tarkistetaan, että ei nuku. Että osaa miettii niitä tekosia. Joo. Ei se nyt mitään sillä lailla mitään väärin tehnyt Roppe, mutta aina jotain pitää rankasta. Ja... Pitää mieli sopivaa. Justiin. Joo. Ei pääse ylpistyä. Niin, ei Jos pääse vähän ylpistyä. Antilaki paukkuu, niin Joo. ei oo sitten kauhiat leviät henkselit sitten siinä. Joo. Nöyränä se on poika pysynyt.
Annakko Jyrki tuon toisen mikin tuosta, niin otetaan vähän Robert. teknikoilta vähän Otanko kommenttia. Robertilta haastattelua? Otapa, katoppa, se on niin leukari, se ei kameraan kahto se poika. Mä uskalla. Ei. Ja muuten tuffiakin vois siihen Joo, miksei. jotakin. No miten eka testipäivä Lasse ja Robertin mielestä ja Miikankin mielestä? Ja Tuffinkin mielestä. Mulla on heti sisäpiiriryhmästä kysymys Tuffille, että pääsikö yllättämään tämä testipäivän ajomäärä ja meidän spotteri. Kysyjä tuntee pistoon sydämessä, ei mainita ääneen. Tuffi voi vastata. Ei oo hyvä vastausta siihen. Täällä on Tuffille mikrofoni. Joo. Oo. Rupees näkymään. Joo, on huomattavasti. Tuota ei voi laittaa. Meni kuitenkin. Oliko liveä päällä? Niin mitä? Antilaki. Eilen oli vähän testiä, ajettiin kahta eri, jos mä ymmärsin oikein. Kävikö näin? Ota mikrofonin käteen niin kuuluu. Se on tämä. Joo, se on se pää. Joo, me kokeiltiin sillä hallin pihalla Joo. ensin ja siinä sitten tehtiin ennen kuin sinne mentiin. Me kokeiltiin ensin hallilla, Blacksmokien hallilla ja siellä se tuntui ihan jytkivää hyvin ja sitten tehtiin pikku muutoksia, mitä arveltiin, että ne voisi olla ihan hyviä siihen. Niin siinä oli ehkä virheellisenä tuli laitettua siellä esiruisku. Semmonen pieni polttoainemäärä, mikä ryytetään koneeseen ennen sitä pääruiskua, niin me nostettiin sitä määrää, se ei ollut enää 0. Niin sitten kun Teemu kävi kokeilemaan sitä autoa, niin se sotki ehkä sen antilakiohomman. Siinä meni se pieni määrä ainetta, koska se ei enää sitten se laskenta jotenkin toiminut. Se käyttäytyi vähän epäjohdonmukaisesti. Välillä toimi hyvin ja sitten välillä se puotti sen pois päältä. Joo. Tavallaan mitä sitä sivusta pystyi seuraamaan. Elikkä sitten kun sitä illan päälle vielä hierottiin siinä, Teemu tosi lähtee sitten illalla pois, mutta tuo Lasse kokeili sitten vielä viimeisen jo semmosella vähän liian isolla syöttömäärällä. Se varsin innostui. Se oli kaasu ylös nostettuna, niin se nykäsi 4 kiloa ahtoja sinne. Niin polin ylhäällä. niin se, vai oliko jopa enemmän? Siinä se pysytteli 4 päälle. Joo, että siellä oli niinku, se oli huvittavan näköinen, kun se näytti niinku se olisi karannut se auto. Ehkä se oli vielä hallinnassa. Mutta joo, se oli tosiaan testi, missä otettiin se esiruisku pois sieltä nollasyötöltä, kun se perustuu se antilaki siihen, että me käytetään sitä nollasyöttöä, milloin ei normaalisti mene ainetta. Niin se on poistettu sitten se syötön katkaisu, eli sinne pystytään sillä nollamäärällä lykkäämään ruiskuaikaa. Se vähän sotii sitä normitoimintaa vastaan, mutta nyt se tuntuisi pelaavaa ihan jees. Sitten tehtiin vielä pieniä hienosäätöjä, että syöttöä alas, ettei ne ahot karkaa niin kauhean ylös. Siellä on nyt 60, tai käytännössä matalilla kierroksilla on se 80 milliä, että se jaksaa pitää kierroksilla. Mutta sitten taas kierroksia kohden se leikkaa sitä, ettei se innostu siellä niin hurjasti. No miten sitten tänään, miltä se näytti radalla? Ja muutenkin. No siis mitä logista on katsottu, niin kyllä se toimii. Eli aina kun se on sillä kierrosalueella, mikä on määritetty, niin Joo. milloin se on päällä, niin se kyllä nykäisee se sinne ja se pitää ahdot siellä. Oliko ne? No se pitää siellä 2,5-3 välissä käytännössä ahtopaino. Se on niin mielenkiintoinen, että jos Entry Teemu kiihyttää, sillä on 1,5 kiloa ahtopainetta. Se nostaa kaasuja ja menee käsijarrulle, niin se on 2,5 kiloa, se nostaa kytkimet. Tavallaan sillä on niin sellainen tehostava vaikutus siihen. Niin. Sitten se toimii myös niin, että jos sillä on 4 kiloa pohjalla, niin sitten se putoo siihen 2,5 kiloon.
totta kai siinä menee hetki sen putoamisessa, että riippuu siitä kuinka kauan se kestää. Niin. Mutta vaikka se kestää 3 sekuntia, 4 sekuntia, niin sillä on edelleen se 2,5 kiloa ahtopainetta pohjalla. Joo. Semmonen mielenkiintoinen huomio oli tuosta, että se ennakonlaskenta, miten se toimii. Se ennakonlaskenta on ikään kuin eellä sitä syöttömäärän laskentaa. Eli nyt kun meillä syöttö leikkaantuu nollaan, niin se kerkee viimeiselle kierrokselle ottaa meidän jo sen antilaki ennakon. Niin se tekee hauskaa efekti. Se ei nostaa kaasun, niin se on aina pam, pam, aina. Se vaihtaa vaihetta, käyttää kaasua ylhäällä, niin pam, se lyö aina liekin putkeen. Se johtuu siitä, että se ennakonlaskenta menee eellä. Eli syöttömäärä käy vielä nollaan, mutta ruiskumäärä tulee niin perässä. Eli vaikka syöttö näyttää nollaan, niin se antaa vielä yhden annoksen, mutta se laskee sille annokselle ennakon sen nollasyötön mukaan. Jolloin se on 30 astetta myöhäisellä ja täysmäärä, niin pam, pam, se on semmonen, että sanotaan, että en ihmettele vaikka jollain menee löysät housut. Ainakin itellä polvet notkahtaa. Toivottavasti eri tiukko ottaa tähän pari pätkää. Meillä on nimittäin polvet notkunut tässä. Joo. Monella muullakin, ei pelkästään Lasse. Se on semmonen zumbakerho hyppimässä. Joo. Joo, siellä. No me mietittiin ainakin semmosen muutosehdotuksen mä kuulin, että sehän ei kytkeydy päälle, jos se ei ole polin kokonaan ylhäällä. Joo, siis siellä huomattiin logista, että tavallaan Ota lähemmäs vaan sen. on tilanteita, missä Joo. huomattiin logista, että siellä on semmosia tilanteita, missä kaasu on tyyliin sen verran päällä, että siellä on pari milliä sitä syöttöpyyntiä. Niin että se jää vielä niin kuin kaasun siis puolelle. se vaatii, että se on nolla. Joo. Niin siinä jää tavallaan huomaamatta, saattaa pikkusen painaa. Niin se muutetaan nyt sitten se poli sillä, että se on tyyli joku 15 pinnaa, että siellä ei vielä ole niinku syöttöä ollenkaan. Koska ei se muuta sitä normiajamista sitten kummiskaan. Niin. Että se on vaan, että sillä estetään se, että jos jää pikkusenkin jalkakaasulle, niin se toimii se antilaki. Kun sen huomasi tuolla radalla, että se paukkuu kyllä raakasti, kun se on oikeasti kaasu ylhäällä, kun sitä liuutetaan. Niin. Menee. Niin tuo, se vielä muutetaan. Joo. Ei siinä nyt varmaan muuten sitten. Ehkä sitä aluetta laajemmaksi, että se on sitä matalimmillakin kierroksilla, että se sitten pyrkii sieltä tempasee sitä ylös. Jep. Mun mielestä saatiin se aika hyväksi nyt. Se on sillä lailla, että jos se rajoittajalta nostaa, niin se tulee se pamaus. Sitten siinä on ikään kuin odotusaika. Jos ollaan rajoittajalla, niin se on lämpötatunsi korkealla. Se on se pieni odotusaika, pienemmällä syötöllä ajetaan sitä paukkua. Kunnes kierrokset tippuu alle 4 tonnia, sitten se lähtee isommalla syötöllä myöhäisellä ennakolla ja rupeaa rötäämään kunnolla. Se joka tapauksessa pitää se ahtopaineen. No tavallaan ei tehdä liian kovaa kuormitusta sillä korkealla kierroksella. Sitten taas Teemu ajaa 4-3 tonnin välissä ja nostaa kaasun. Sitten silloin se voimakas paukku heti, ettei se päästä kierroksia laskeen. Siinä on aika hyvä se twisti. Meidän pitää vaan tietenkin hienosäätöä tehdä sen kanssa. Se toimii kaikissa olosuhteissa halutusti. Aika hyvälle vaikuttaa. Ja on muuten versio 7 sisällä. Joo, se oli 7. Joo, siis 10 kuulemma piti lopettaa, sitten tulee potkut. Jaa, siinä oli se vielä. Siinä oli pikku kylmä hiki. Me mietittiin tuossa, että ruvetaanko me nimeä niitä sillä, että 6.5. Sitten kun meni oikein ahtaalle, niin oli jo 6.1. Mutta ei tarvinnut lopulta kummiskaan. Mutta joo, semmosia huomioita nää tosiaan on tullut ja sitten se toimii hyvin se poiskytkentä. Joo. Että sen saa sieltä Miikan kannäppäimistöstä. Sinne on konfattu yksi nappi pelkästään antilakia varten. Joo. Että sen saa sitten päälle pois. Se näyttää sitten tyylikkäästi vielä näytölle sen. Tuleeko Lassella mieleen jotain vielä? Ei, joo. Se on nyt tuo antilaki tekee sitä remmiä löysälle. Se on aika voimakas efekti, kun se kiihtyy ja hidastuu ja kiihtyy ja hidastuu, niin se tekee remmin räpättämään. Meillä ei kiristäjä ei pysy mukana. Niin ne remmi nyt
jos puhutaan linjausongelmista, niin se ei tällä hetkellä ole linjausongelma. Meillä on tosi tarkasti ja suora kiinnitys nyt ohjaustajalla ja sitten laturilla. Eikä siellä ole vippausta, että meidän pitää nyt niin damperin kanssa tarkistaa asiat ja sitten parantaa sitä kiristystä. Se on liian löysä, kun käsi ottaa remmistä kiinni, niin sä voit vetää sitä. Ja Joo. ihan niin ei tarvitse mitään isoille hauisvoimille mennä, että sitä nostaa. Että se on niin muutamalla sormella pystyt. Joo. Niin. Sulla on käsi ylhäällä. Saako puheenvuoron? Saa puheenvuoron. Sen takia se ohjaustehosti ei toimikaan. Kun se välillä sutii. Joo, niin mä Siinä se syy on muuten. Nyt kun mä katsoin, kun se remmi ei ollut vielä lähtenyt irti, niin se oli aivan niinku sulannut se remmi ja sieltä puuttuu paloja. Niin siinähän se on, kun se tekee sen, että se hyppii, niin se sutii. Ja sen takia se ohjaus on semmonen, että se välillä menee mitä Niin sattuu. joo, Se on se voi. kyllä mahdollista, kun se pumppu on vähän hajalla. Ja koittaa, kun se vähän tökkiä jumiin, niin sehän vaan korostaa sitä efektiä. Joo. Mut se riittää, kun remmi käy löysällä. Niin riittää. Ja se remmikin oli sen näköinen, että oli sutinut raakasti. Niin on, mä kyllä katoin kanssa, niin Olella Ouvosta puhuu. Se pitäisi saada se kiristi pitäisi olla kireämpi. Joo, lisää pänninkiä siitä Joo. kiristä ja kyllä. Sitähän mä just kysyin. Kiitos. Puheenvuoroni on ohi. Kiitos kannanotosta. Kiitos. Olemme yhdenmielisiä. No niin, mennäänpä kotiin ja pestään vielä Autoduden vehkeillä autoja. Sitten pikku puunaus ja sitten huomenna osat maaluksi. Onko sinergyt naamaria nukkumaan? Joo. Pitäisikö ottaa vielä yksi? Montako on mennyt, saanko kysyä? Varmaan pari lavaa tällä reissulla. Mikä? Sinergyä. Ei. Eikö sä oo juonut ollenkaan? Ei. Anna mulle yksi Autoduden pärinä. Pärinä. Saisko? Elikkä sinergy. Se on sama asia. Ai jaa. Joo. Mä luulin vähän semmoista isompaa puljua. Sinergy. Ei sentään. Sinergy. Sinergy. Sain energia. Okei, anteeksi. Tuolla leikata pois. Stay fresh.